Mä sain ihan siitä, onks mä toin sen? Arvoisat asiakkaat, Akateemisen kirjakaupan kohtaamispaikka täyttää tänä vuonna 40 vuotta lokakuussa. Meillä tulee olemaan juhlan kunniaksi lauantaina 23. lokakuuta loistava ohjelma kohtaamispaikka vieraita. Ja myös teillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, ketä kirjailijaa täällä kohtaamispaikka lavalla haastatellaan. Meillä on joka kerroksessa äänestyslippuja tai ehdotuslippuja, joihin voitte kirjoittaa kirjailijan nimen, jonka te haluaisitte täällä 23. lokakuuta nähdä. Esikoiskirjailijatapahtumamme jatkuu. Huomaan, että Tero Liukkonen on edistynyt kirjassaan pitkälle. Eli se, mitä ajattelimme, että meidän asiakaskunnassamme on huimaava määrä uusia kirjallisia kykyjä, on ehkä toteutunut vain siltä osin, että Tero tulee saamaan nämä viestit vasta jälkeenpäin. Asiakkaillemme on siis ainutlaatuinen mahdollisuus haastatella ja kysyä Kummeruksen toimituspäälliköltä oikeasti vinkkejä kirjan julkaisuun. Kohtaamispaikka lavalle tulevat seuraavaksi esikoiskirjailija Marjo Näkki, jota haastattelee Kummeruksen kustannuspäällikkö Mikko Aarne. Ja tähän samaan aikaan kiitämme Don Rosaa, joka lopettelee tuolla viimeisten signeeraustensa